Näin. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin. Että näin. Näin se vaan menee. Näin se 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 vaan menee. Näin se menee. Näin se vaan menee. Näin se menee. Näin. Näin se menee. Näin se menee. Näin se vaan on. Näin se menee. Näin. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Siinä oli teille vähän otteita siitä, että näin se menee. Näin se menee. Näin. Näin se lähtee. Näin se menee. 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 Näin se sitten menee. Näin se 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 vaan menee. Näin se vaan menee. Näin se vaan menee. Näin se vaan menee. Näin se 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 menee. Näin. Näin. Noin se menee. Näin. Näin se menee. Näin se menee. Näin. Näin se menee. Näin se vaan menee. Näin se menee. Että näin. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin. Näin se menee. Näin se menee. Näin se vaan menee. Näin se vaan menee. Näin se tulee. Näin se menee. Näin se menee. Näin sitten on. Näin se menee. Näin. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin. Näin se menee. Näin. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se nyt vaan menee. Näin se vaan menee. Näin se vaan menee. Näin se vaan menee. Näin se menee. Näin. Näin se menee. Että näin se menee. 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 Näin se nyt vaan menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin. Näin se menee. Näin se menee. Mutta joo. Näin se menee. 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 Näin se vaan menee. Näin se vaan menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin. Näin se menee. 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 Näin. Näin se menee. Näin se vaan menee. Näin se nyt vaan on. Näin se menee. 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 Näin se vaan menee. Näin se nyt vaan menee. Näin se vaan menee. Näin se menee. Näin se vaan menee. Näin se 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 menee niin. Näin se menee. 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 Näin se vaan menee. Näin se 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 vaan menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se vaan menee. Näin se nyt vaan menee. Näin se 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 menee.
Näin. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Se on sitten näin se menee. Näin se vaan menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee. Näin se nyt vaan menee sitten Näin se menee. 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 Näin se valitettavasti vai menee. Näin se menee.